kiusallinen tunne, kun sä oot junassa. Sä teet videota ja kaikki kattoo saa silleen, että oot sä vittu freaki, mutta ei se mitään. Ei, ei välitetä siitä. Mitä teillä on mennyt viikonloppu? Mitä te ootte tehnyt? Mä oon matkalla himaan just. Mitä? Ja tää oli tämmönen rentoutumisviikonloppu. Mä en tehnyt mitään. Mä oon käynyt kirpparilla ja söin hyvin. Ja mulla on mielessä muutama hauska juttu, mikä mä halusin toteuttaa. Mä en tiedä, miten se onnistuu. Pystyn mä tekemään sen yksin. Mä tarvitsen siihen tiettyjä ihmisiä. Ja, siis ne on videoita. Mut päässä aina tulee tällaisia mahtavia ajatuksia. Ne on paperilla, ne on maailman eeppisimpiä ajatuksia. Tai musta ne tuntuu siltä. Mä en ikinä jaa niitä kellekään. Mut sit siinä käy just se, että mä niinku loppujen lopuksi ikinä jaa sitä mun ideaa eteenpäin. Ja sit se jää mulle, jonnekin koneelle, tekstitiedostoon, joka on nimetty. Tai paskaa.txt. Ja mä en koskaan jaa sitä, sitä ei koskaan toteudu. Tää on niinku tarina ja kehityskulku mun semmoselle hyville ideoille. Mutta joka tapauksessa mulla on nyt semmonen idea, joka oikeesti mä halusin toteuttaa. Ja se vaatii muutaman tyypin. Ehkä. Se vähän riippuu tietysti, että minkälaisen siitä haluaa. Mun tekis mieli kertoa teille, mut mä en kerro sitä teille. Niin paljon salaisuuksia. Sitten mä aina puhun sitä, että pian te kuulette ja loppujen lopuksi te ette kuule ikinä mitään, koska nämä asiat ei koskaan etene. Ei, mutta on muutos pari juttuja, jotka mä oikeesti tuun toteuttaa ja tekin tuutte kuulemaan niistä. Mä lupaan sen. Ja mä tässä istun junassa vedän Heseen. Mä kävin Heses hakee kanasalaatin kupongilla. Siis kukaan ei mene Hesburgerin ilman kuponkeja. Tai no, ehkä joku menee, mutta mä en mene. Mä vaan yksin, että mä en pysty siihen. Se on jotenkin ihan liian kallis. Ja mä oon jotenkin niinku tullut siihen tulokseen, että niinku, miksi ihmiset käy Hesessä? Yksi kuponki. Et sulla nyt on niitä kuponkeja, se meitit. No joo, mä menen Heseen nyt, kun mulla on näitä kuponkeja. Kaksi. Sä haluut sitä hyvää majoneesi, mitä niillä on tarjota. Kolme. Kolmas vaihtoehto ei oo. Tai sitten ehkä on se, että sä meet jonkun mukana, joka tarjoaa sulle. Sit sä oot silleen ihan sama. Maksa vaan se 9 € kerrosateri. Mut siis, one does not simply go to Hese ilman kuponkeja. Hesburger on niin, se on niin hävyttömän kallis. Huolimatta siitä, että mä rakastan niitä majoneesi, siis kurkkumajoneesi. Ei oo mitään parempaa kuin kurkkumajoneesi tai paprikamajoneesi Hesburgerissa. Mut niinku, se hinta, kun sä joudut maksamaan siitä, että sä pääset kokemaan, ne herkut on liian korkea välillä. Ja loppujen lopuksi niinku, kun sitä rupee välillä minäkin käytän aivoja, niin sit mä niinku rupeen funtsii sitä, että kuinka paljon mä oon valmis maksaa kasasta roskaa. Ja oikein hyvää sunnuntai-iltapäivää, hyvät matkustajat. Ravintolavaunu Bistro löytyy vaunusta numero 4. Ja meiltähän löytyy herkullisia ruoka-annoksia. Ja tänä päivänä niistä suosittelen täytettyä oukaista tattiriista täytteellä hintaan 9,90. Taikka sitten lihaisaan makuun tuollainen luomupossun ulkosisäfile hintaan 14,50. Tokihan meiltä leipiä, virvokkeita, kylmiä ja kuumia ja niin edelleen. Ja ravintolavaunussahan on A-oikeudet ja palvelemme teitä aina tuonne Helsinkiin saakka. Toivotan teille kaikille oikein mukavaa matkaa ja tervetuloa ravintolavaunuun. Tästä päästäkin toisen asian. One does not simply go to vittu VR ravintolavaunu. Ollut kahvi maksaa joku 3 € ehkä. Ei nyt ihan, mut hyvin lähellä. Ja sä joudut maksaa käteen sen, ellei sulla luottokortti. Ja se on mun mielestä on outoa kyllä. Vielä tänä päivänä niin se Visa Elektron-osto ei onnistu, kun täällä ei ole niin kuin, välttämättä pääse läpi ne ostot, mitä sä teet Visa Elektronilla, koska se nettiyhteys tai joku ei riitä. Mut se on mun mielestä outoa, että näin vuonna 2014 se ei vieläkään onnistu. Huolimatta siitä, että meillä on koko Suomen kattava 3G olemassa, ainakin lähestulkoon. Ja 4G myös, melkein tänä päivänä. Mut joo, niin mä jäin puhumaan sit Hesestä, mutta unohdetaan se aihe nyt sikseen. Kuka käy teistä Hesessä? Käykö joku teistä oikeesti Hesessä ilman kuponkeja? Ja miksi te käytte Hesessä? Perustelkaa tänne alas. Ja kertokaa mitä te olette tehnyt. Ja ootteko te jo hiihtolomaa? Se on kohta. Hiihtolomaa ihan just. Tuli sekin mieleen tuossa, kun tähän junaan noissa porukalla oli sukset. Ne on selvästi lähdössä jonnekin laskettelemaan. Niin. Ootteko te laskettelija ihmisiä? Ootteko hiihtolomaa? Ja näin. Kiptakaa tonne alas. Tää on tosi kiusallista tehdä videolta, varsinkin tosi edes istuu ihminen. Se kuuntelee näin silleen.
All right, joo. Mitähän se puhuu itekseen? Joo, okei. Nähdään ensi kerralla. Kiitos, että katsot. Ciao. Bye.